Toivu Niemiseltä painaa tuonne kärkiin. Kyllä on tasainen. Hyvän näköinen lähtö. Kaisto taitaa ottaa sieltä kyllä nyt sitten ykköspaikan itselleen. Toivu Niemi sen jälkeen Heikkonen kolmanneksi on vaikeasti se tuolla vasta alkaa. Tulla on muuten tällä hetkellä hyvä. Ottaako tuossa vielä nyt sitten Kaistot kiinni? Ihan ei kerkiä tuohon kyytiin, mutta kyllä se vielä mahdollista on, kun Heikkonen lähtee sieltä nyt kanssa sitten taittamaan. Aika tiukan näköinen tonto Norjasta. Numerolla 120. Pikkasen lyö sitä vastaan Aaltoa ja on vähän haasteissa. Karppanen Heikkonen myöskin lähtee nyt sitten Hanssenia tässä jäljittämään. Hansseni lähtee tuonne lyhyelle lenkille kun Olla-Petteri Heikkonen. Hansseni siirtyy myöskin tuolle pitkälle lenkille ja nyt on Rissanen pikkasen ongelmista, niin myöskin Myrsky Rissanen. Heikkonen saa myöskin hyvän lähdön. Arturi Rissasella oli vähän hankaluuksia tuossa alussa. Nyt on sitten vuorostaan Heikkonen hankaluuksissa. No ehkä sitten kattelee ympärille, että no missä ne muut. Arturi Rissaselle tämä keissi mennä makaan. Se olisi kisapäivä siinä. Ei päästy finaaliin, mutta puhasta treeniä lähdettiin hakemaan puhtaat ajat ja juppoutti. Toimii. Ollaan tyytyväisiä päivää. Nyt lähdetään Sodankylän yöhön ilmaan Pellipekulle. Joo, tässä kun tätä ruokia oteltiin, niin saatiin meiltäkin aika hyvä idea. Että meidän mekaanikko on ollut aika ahkera, niin järjestettiin sille pikku ylläri. Että se isompaa kuin lentokoneajelu. Käkelä, Makka. Pohjoisvirran Joona. Jännittääkö? Tässä 440 Olli Makka. Oppaa! Lähdetään kaljalle! No niin, Joona Pohjoisvirta. Jännittääkö teitä? No, itse asiassa nyt joo. Miksi? Kuvat tänne. Vähän sun. Tiedätkö mistä puhutaan? Ehkä. Mikä on ehkä? Kysypä toinen kysy. Arvauksia. Naisista. Katsotaan. Näette nyt taivas. Niin, me lähdetään taivas. Päivää. Niin, me lähdetään taivas. Niin. Annat hyvä henkivakuutus. Mitä vittua? Aamulla henkivakuutus. Tää on sitten 60 vuotta vanha kone, millä me lennetään. Ehkä. On se sitten. Jos on se sama aika. Mitä vittua? Näyttää siltä, että Joonalla jännittää. Vähän Joonalla jännittää. Ei jännitä yhtään. Mitä vittua? Tämä tapaa teitä. Reikä pyörii.